Lähtövuoroon Tuija Kärki ja Sapento Tiuku. Tiuku lähtee matolta, koska hänellä on juoksu. Seuraa Rovaniemen käyttökoira, valmistautuu Veeti Nova C. Ja näin valitettavasti tuli hylkäys tälle koirakolle. Minien tuloksia. Voittaja Matti Kivelä ja Foksi. Rovaniemen käyttökoirat tulos -802. Heille Hippu Serti. Toisena Marja Turvonen ja Neppu. Tulos -719 ja kolmantena Pullo Niskala ja Pusu samalla tuloksella.